keskiviikko ilta. Kohta pitäisi tästä lähteä iltakallaan tuosta perinteisesti. Kierrästä tuosta Kessupoltella ja kootellaan tuossa kun kalakaveri tullut ja asuu tuossa saan metrin piässä naapurissa. Lähettään tuossa koettelemaan, että mittei siltä irtoisi. Ne oli tosiaan eilen niin muutama melko mötkäle. Mötkylä, se yksi mikä iski, niin se oli iso. Tai yritti, sehän mallasi. Ei se ottanut kosketusta siihen vieheessä, että se vähän niinku hyppäsi yli tämän vierestä. Mutta ei se kaakana ollut. Popperilla kun aina uittelilla, niin sieltä saattaa tulla mitään vaan. Ja se, mikäs ilta se oli sitten, niin nähtiin kanssa, niin tuossa kaaslikosta, niin hirveä haaki lähti. Se oli kuin sukellusvene, kun se näkyy se aalto koko ajan. Tyynjärvi on, se näkyy pitkän matka se aalto, kun se meni selkäpiel pinnassa, niin niitä on vielä noita isoja haakia, niitä pyörii noissa kaaslikossa. Saattaa tulla ihan mistä vaan. Syvänte herre on, pitäis, kyllä sitä kun lähtis käymään tulla vähän, että jossainpa se käyvät tulla syvemmälle. Ja mutta kyllä niitä voi saada nuistakin kaaslikosta. Kaaslikotten reunosta niitä jompi. Mikä se nyt iso sitten onkaan, mutta semmoista kuin 4-5 kilosiakin saisi, niin ne olisi ihan mukavan kokoisia. Ja tosiaan tuo, niin eihän me niitä haakia, mehän pistetään kaikki melkein takaisin, että aina silloin jos tarvii ruokakalaa, niin voi ottaa paistinkalaa. Savustuspönttö pitäisi hommata, niin saa savustella. Savustettu haaki on nimittäin hyvä. Jos joku ei ole syönyt, niin kannattaa maistaa. On helvetin hyvä. Uusia pottuja savustettua haakia, niin ai. Ei siinä mitään Huomenna tullaan sitten tuossa varmaan kalapätkiä, mitä nyt tänne näistä suopikki, niin jos siltä tullaan mitään. Tänään käydään tuossa lähempänä toisessa suunnassa, nyt ei käydä järvillä, mennään tuonne joelle päin. Ja siinä kun tänne ei hyvin pitkinkin pysty olemaan, kun huomenna vähän menoa ei tuossa uomusta, niin käydään siellä päin tällä kertaa. Ja mitäs muuta. Eikä, et siinä sen kummasempi. Kalastus on kyllä yksi parhaita harrastuksia, mitä voi olla. Olla, että kaikenlaista harrastustahan tässä nyt on. Lentelyä ja välillä kalastellaan ja kaikkea muuta touhumista. Huomenna pitää ajella, huomenna vähän popkuvalla, kun pitää ajella se toinen puoli tuolta leikata. Se isompi alue sitten, sehän on helvetin iso laaja kenttä. Nurpikko sieltä pois ja näin mikästi. Ei tässä mitään. Nyt laitan vähän kevyemmin vapaa. Se on toinen vapaa, mulla on aika järreeni. Pistin nyt sen toisen, niin on vähän tuntumata siihen. Varsinkin tuolla popperilla, kun uitta, niin sille isommalla vavalla vaikka pitää se niin, kun se ei tarvi kuin rantella vaan nykäystä aina noin, niin se silloin tekee sen plop. Ja silloin sieltä se haaki hyökkää pinnan alta, kuin se vaanii siellä kuin hauki. Se hyökkää kuin kullipillu. Ja siitä se lähtee. Sitten se on vennissä kohta ja näin nykkästi. Tästähän kyseltiin, että pitkänkö tässä akku kestää, niin ei, tämä on vielä tämä akku, onhan minä tällä kuvalu. En tiedä kauanko tuo nyt kestäisi, mutta mitä mulla on se edellinenkin GoPro ollut se kolmonen, niin ei sitä ikinä akku loppunut. Kyllä se on niinku, kun näissä on nykyään, niin iänet on kehittynyt, kaikki iänen laatu on hyvä ja näin, niin
Ihan niinku vlogkas kamera, niin minusta ihan paras kamera. GoPro. Ja mihinkä tahaa. Se on niin monipuolinen, niin kun pystyy valitsemaan kaikkia niitä on kiinnityksiä vaikka mihinkä ja rinnassa, niin se on niin mukava siinä pitteen. Ja pien kokoinen, varsinkin tämä sessi on helvetin pikkunen. Puolet siitä, niin kuin siitä GoPro yllemmästä mallista, niin vielä puolet pienempi. Niin suosittelen mihinkä vaan. Logikamerannakin mennä ihan täysin, ei mitään ongelmaa. Kyllä. Laitellaan tämä video tähän pakettiin nyt jo. Lähdetään kalaan.